Hyvää huomenta kaikille. Tipin treenikoulu jatkaa siitä, mihin viimeksi jäätiin Pujon portaat. Täällä on vaikka mitään mielenkiintoista. Ollaan aamulla täällä kello 9.53. Aika monta lintua jo visertää. Viimeksi oli vain yksi. Okei, mutta siis vaihdetaan puolta. Otetaan portaita. Viimeksi juostiin joka toista. Nyt voidaan ottaa portaita ihan silleen hyppimällä. Eli tasajalkaa yhdellä jalalla. Lähdetään menemään, säilytetään hyvä syke, hyvä tuntuma portaisi. Näin, ja voi ottaa pitempiäkin loikkia. Erittäin nättiä. Ja muistakaa kädet mukana. Liike jatkuu. Sen jälkeen sitten huomaatte, syke nousi mullakin jo hyvin. Sitten yhdellä jalalla. Kädet mukana. Jalan vaihto. Ja hypitään. Ja hyvä tuntumas. Säilytetään. Okei. Katsotaan. Seuraava. Voidaan ottaa myös yhdellä jalalla. Sitten vaihdetaan yhdelle jalalle. Ja kahdella jalalla. Ja vaihdetaan yhdellä jalalla. Aivan loistavaa. Tästä jatketaan. Puijo Vaikinen, Tipi Vaikinen, treenikoulu Vaikinen. Hyvää viikonloppua ja hyvää kesän jatko kaikille.